how much time you need to go India? Maybe 3 months. 3 months? Yes. To India. Yes. Are you okay? Yeah. Yeah? Are you sure? Are you sure? Maybe not. Liftaamaan Intiaan. No kyllähän saattaa kuulostaa äkkiseltään aika älyttömältä idealta. Mä kiinnostuin liftauksesta jo useampi vuosi sitten, luettuun netistä muiden reissaajien tarinoita. Se, että tältä istumalta voisi matkustaa peukku pystyssä halki Euroopan, vaikka Välimeren rannalle, tuntui älyttömän kiehtovalta idealta. Se olikin avartavaa huomata, kuinka hyvin tyyppeihin liftatessa kohtaa, kun lopulta rohkeni itse tien päälle. Nere. Finlandia. Mutta miksi juuri Intia? Mä olin kuullut liftausreissuillani tarinoita hippitrailista, eli 60-70-luvun maareitistä Euroopasta Intiaan. Vaikka se on nykyisen traveler-kulttuurin syntysiä, niin aika harva tuntuu olevan sitä tietoinen. Ab Mitte der 60er Jahre reisten Hunderttausende junge Leute aus dem Westen Richtung Asien. Von Ibiza Bussilla, autolla tai liftaamalla etenevien matkalaisten tavoite oli matkustaa pitkään pienellä budjetilla tutustuen samalla paikallisiin matkan varrella. Hippireitin kohokohdaksi muodostunut Afganistan ja Pohjois-Pakistan oli monille kuin pyhiinvaelluskohde. Matka kauas lännen pahuudesta kohti ultimaattista valaistumista. Climb-bussit ei tosin pitkään ehtineet hippireitillä kurvailla. Länkkäreiden matkailu tukahtui nimittäin jo ennen 70-luvun loppua Neuvostoliiton hyökättyä Afganistaniin ja Iranin islamilaisen vallankumouksen takia. Äärimmäisen vieraanvaraisiksi kuvatut liberaalit ja länsimaalaista matkaista kiinnostuneet kansat vaipuivat modernisaation kynnykseltä horrokseen, kuin myös värikkäiden Volkswagen-bussien kuljettama pitkätukkainen alakulttuuri. 60-luvun rauhan ja rakkauden reitti on 2000-luvun sulkeutunut sotatannera. Ei sitä koskaan kokenut mitään erityistä mielenkiintoa tuohon osaan palloa, eikä toisaalta ihmekään, kun jokaisen länsimaisen median jakelama viesti on niin vahvasti polarisoitunut negatiiviseen suuntaan. Mutta sitten kun aikaa kului, reissukokemuksia kerääntyi, niin alkoi huomaamaan, että niissäkin paikoissa, mistä ihmiset varoittelee, valtaosa tyypeistä on ihan tavallista ja ystävällistä väkeä. Tämä oivallus sai mut pohtimaan, että mitä jos mun muutkin passiivisesti omaksutut negatiiviset mielikuvat onkin pohjattomia. Mun silmät kääntyikin aika nopeasti itään. Ja siitä syttyikin idea. Kuinka mahtavaa olisikaan liftata vanhaa hippireittiä Himalajan lumiselle huipuille ja löytää uudelleen vuosikymmeniä koskemattomana pysynyt reissaajien paratiisi. Tää idea kyti mun mielessä useamman vuoden, kunnes eräänä keväänä mulle tuli taas vahva tunne, että se liftausreissu Intiaan on varmasti mahdollinen, mutta se jää lopullisesti tekemättä, jos me ollaan heti toteuttamaan sitä. Mä kirjoitinkin sitten Facebookiin ihan testausmielessä postauksen, kysyen, jos joku olisi kiinnostunut lähtemään syksyllä pidemmälle liftausreissulle kohti itää. Hetken päästä mä sain viestin mun opiskelukaverilta Sallalta, joka kertoi olevansa halukas lähtemään mukaan. Vaikka Salla ei ole aikaisemmin liftannut, niin mulla tuli tästä heti hyvä fiilis. Tää projekti kaipasikin just sellaista Sallan tapaista rohkeata tyyppiä, joka ei vähästä hätkähdä. Me alettiin saman tien suunnittelemaan lähtöä. Miksi sait mun mukaan tähän hommaan? Miksi en olisi lähtenyt? Tämähän oli ihan mahtava idea ja harvoin tulee tämmöisiä
tilaisuuksia vastaan. Lähi-itään on kiinnostanut muutenkin lähteä useita vuosia, mutta jostain kumman syystä sinne on ollut vähän vaikea saada matkaseuraa. Ja nyt kun seuraa oli tarjolla, niin ei muuta kuin let's mennä. Me tultiin lähinnä niinku liftaamalla kyytiin. Takapenkkeistä pitäisi päästä vissiin ilmatteeksi. Meidän lähtöpäivän tavoite oli liftata kyyti Tallinnaan lähtevään laivaan ja löytää sieltä rekkakuski, joka ajaisi meidät mahdollisimman pitkälle kohti Puolaa. Joo. No niin, kiitos. Kiitos. Jos me jäädään heti ensimmäisenä iltana jumiin Tallinnan satamaan, edessä on pitkä ja vaivalloinen tie Baltian läpi. Kysy vielä. Hän mulle tuttu. Mä olen ollut aikaisemmin rekkalaivassa töissä. Hän on mukava mies. Mä lähtis yksin. Joo, kyllä se... Ja понял. Ага, что я вас знаю, что вы не враг. Я бы сразу с вами сейчас. Niin, mitäs te olette nyt miettinyt? Mun pitää kohta lähteä töihin. Se onnistuu kyllä. Joo. Eli te suostutte. Te voitte käydä diskolla vai johonkin, mutta yöllä 2 olette siellä hänet auton luona. Joo. 2.30, no. Joo, okei. No niin, kiitos paljon. Minut on elämässä paljon autettu. Mä olen virolainen, sori mun kieli ei ole niin hyvä. Mutta nyt mä haluan toisikin autata. No niin, kiitos. Jos te tarvitte vielä kynää. Kiitos. Yes. Me suunniteltiin reittimme niin, että matkalla sattuisi mahdollisimman monta meille entuudestaan tuntematonta maata, seuraten samalla vanhaa hippireittiä. Afganistan jätetään kuitenkin välistä ihan turvallisuussyistä. Viisumita ei tällä hetkellä myönnetä edes tavallisille turisteille. Jos kaikki menee suunnitelmien mukaan, me saavutaan Intiaan 4 kuukaudessa, käyttämällä liftausta ainoana matkustusmuotona kaupunkien välillä. Tännehän voi vaan kävellä. Jos haluaa. Monet kaverit ja sukulaiset sanoivat, että ollaan hulluja kun lähdetään tekemään tällaista juttua. Että joku meidät vielä kidnappaa tai joudutaan jonkun sekopää kuskin kyytiin. Kyllähän se vähän jännittää, kun tietää, että on niin pitkä matka edessä ja kumpikaan ei osaa mitään reitillä puhuttavaa kieltä. Ukraina näin, Romania on näin, Bulgaria problem. Problem? Duży problem. Diesel näin, nie ma. Onhan se selvää, että ei niitä kaikkia tarinoita voi tosissaan ottaa. Vaikka välillä kyllä uutisia lukeessa tuntuu siltä, kuin koko ihmiskunta olisi menossa kohti totaalista tuhoa. Już nie jest inny świat. Już w ogóle zmienione. W Turku ostatnio co było? Barcelona, kamion w ludzi. Francja, wybuchy. Berlin, kamion w ludzi. No niestety. Hiszpania, wybuchy. English, Boże. Także no, zmieniło się bardzo. I to coraz gorzej. Kyllähän tähän meidänkin reittiin liittyy ihan todellisia riskejä, sillä Intiaan päästäksemme meidän täytyy kulkea läpi eteläisen Pakistanin Balochistan provinssin,
joka on surullisen kuuluisa valtiovallan ja separatistien jatkuvasta taistelusta sekä Talibanin ulkomaalaisiin kohdistuneista kidnappauksista. Asian jatkuva pyörittely ei kuitenkaan helpota tilannetta. Pakistanin aavikot ja Taliban taistelijat on vielä niin etäinen käsite. Meillä on vielä pitkä matka edessä ennen sitä. Say hello, guys. Hello guys. Hello. Same joke. Yeah. Always works. Matkalla Puolaan saatiin kutsu pysähtyä saunomaan Liettuassa. Vastaanotettiin kutsu siinä toivossa, että kokeneemmilla liftareilla olisi jotain neuvoja meidän tulevan koettelemuksen varalle. My point is that it's the nice people who stop, you know. The bad people, they just drive away. Or even if they stop, I mean, you still, like, if you have this positive attitude, positive vibe, they won't be able to do something because they wouldn't dare. So you don't have much to lose, you know, basically, but you have a lot to win. Yeah. So that's why you see Polish guy, and they have like space, you know. And we missed it. Yeah, but that's the thing, you know, that's Zen again. Never hook up on the idea, you know, it will be another one. But if you just stand and let them go, somebody will come, you know, and pick you up. But if you just like will be worrying about like, oh, this car would never stop, this car didn't stop, you're wasting your energy and time, you know, like just keep smiling and sticking a thumb up. It's like meditation. Kai drive päästä eilen Ukrainaan, mutta se on ihan niin helppo homma kuin hartaus näyttää. Premisal. We should get some kilometers. Do you speak English? Helpailtiin tässä jonkun puutarhassa. Semmoinen olo, kun olisi nyt 15 minuuttia viimeinen. Ну, короче, видали нам, видам тут. It's just good atmosphere. You feel it. If you start to hitchhike somewhere, you start to be on the same level with the local people. Here you go. This is what you feel. Especially like parties, especially like local food. If you cook something with them, this is the way. Like 100% experience in the local life. If you go into the hotel or you book a trip, everything is perfect for you. They made it for you. Yeah. It's completely different. Usually when you put alcohol you have to put glass on the table or you have to put finger because it has to be stabilized. Otherwise you will get drunk completely. So Meikäläisen synttärit tänään vietettiin niitä Kiovassa. Saatiin kaiken maailman konsertit ja illalliset ja vodkat ja konjakit ja mä luulen, että on tukka vähän kipeä huomenna. Yksi parhaista synttäreistä vuosikausi, pakko myöntää. and also their religion, like Muslim religion, they kind of take care of the woman or something. But the problem is that their women all covered with a scarf, and in our countries women don't cover anything. So they get more horny and more wild about this. So I know it's so personal. It's very hard to generalize all these people. But to be honest, I don't have any friends from Middle East. Enemmän matkanneilla tyypeillä on usein avoimempi tapa tarkastella maailmaa, mutta yhtä lailla me kaikki ratsastetaan omien mielikuviemme varassa.
Nettiä selaamalla on niin helppo luoda kuva asiasta kuin asiasta ja vakuuttaa itsensä sen todellisuudesta. Se myös välttämättäkin muuttaa matkailun tarjoamaa kokemusta, kun me rauhoitetaan turvallisesti kotiympäristöä mukanamme kämmeneen mahtuvan elektroniikan muodossa. Menneinä vuosikymmeninä matkailussa oli aina välitön vapauden tunne, kun matkaan lähtiessä ainoa vaihtoehto oli jättää kaikki tunnettu taakse ja suunnata kohti edessä avautuvaa horisonttia. You speak English? Я просто в шокі, як ви далеко їдете. Olen vain shokissa, kuinka pitkälle olet menossa. Technologies, 21 век. Kyllähän se on todettava, että teknologiassa on myös hyvät puolensa. Liikkumista ja yhteydenpitoa edistävät palvelut ovat tehneet liftarinkin elämästä todella vaivatonta. 100 vuotta sitten kävi vielä hevosella. Voisipa väittää, että nyt on meneillään ihmishistorian kätevin ja turvallisin aika matkustaa peukulla. 10 years ago, if people wanted to kidnap you, you could dial 911, and that's all you could do, no? Yeah. Now, you probably have a phone that can go directly live on Facebook, and it's enough only one people to see what's happening, and Tosin joskus on hyvä jättää puhelin reppuun, elää epävarmuuden kanssa ja katsoa vaan mihin kohtalo kuljettaa. Ja siitähän liftauksessa on oikeastaan kyse. So what do you think about this trip to India? Because we are hitchhiking all the way to India. God bless you. Kello on kesken yötä ja kastaa vettä ja on kylmä. Me lähdetään etsiä telttapaikkaa. Meillä oli teltta tuolla pystyssä. Mut sit siellä oli jotain neulasia, mitkä tuli meidän teltan pohjasta läpi. Ja Riku lähti etsiä jotain pahvia sinne alle ja sit se löysi siitä 100 metrin päässä jonkun kodittominen romanien leiri. Sen verran aika kuumottaa. Pistettiin teltta takas pussiin ja nyt me seisotaan täällä jossain tien varressa. Tiedettiin jo lähtiessä, että tullaan viettämään paljon öitä ulkosalla, joten ollaan koetettu katsoa telttailupaikkamme aina varman päälle, ihan mielenrauhan takia. Yöllä kaikki teltan ulkopuolinen rapina saa mielikuvituksessa uudet värit. Kaikki alitajuntaan laadittu varoittelu varmasti moninkertaisti tilanteen jännityksen. And don't stay in Bucharest, there are so many gypsies. No, it's danger here, believe me. You think it's good and safe to hitchhike in Romania? For me, yes. Okay. Sitä koittaa muistuttaa itselleen, että lainsuojattomat metsäleiriläisetkin on lopulta vaan tyyppejä, jotka koittaa parhaansa selvitä päivän asettamista haasteista.
Harva meistä katsoo kovin positiivisesti, jos auringonlaskun jälkeen tuntemattomia tyyppejä alkaa hiippailla omalla takapihalla. Sisällä se kohta. Niin jo. It's about mentality. Yeah. It doesn't mean nothing if you live in a country which is economically developed. It doesn't make you a better person. It only makes you a better person in here. Mm-hmm. You have a bigger salary. You have probably a bigger house, or more than sure you have a house and a powerful car, a more sophisticated car. But those things also make you indifferent. Yeah. Because you don't see the suffering. You don't have the suffering. You just have those things. I have a house, I have a home, I have a salary. Actually, I don't give a shit about what's going on around me. Me oltiin arvioitu matkan Turkkiin kestävän vielä noin päivän tai pari, mutta seuraava kyyti veikin meidät yllättäen yli Turkin rajan ja aina Istanbuliin asti. Telttapaikkaa betoniviirikosta olisi turha etsiä. Kaupungissa, johon tulee päivittäin 7 kertaa Helsingin asukaslukuun verran turisteja. Miettikää, joka viikkoinen päivä. Tässä on 2. Mä en ole mitään hajua. Vaikka oli myöhäinen sunnuntai, me onnistuttiin löytämään ilmoitus Illavettu-tapahtumasta, jonne kokoontuu kansainvälistä väkeä kielitaitojaan harjoittamaan. Meidän oli kuitenkin suht jäykkä ja ajatus kysellä yöpaikasta tuntui kovin kiusalliselta kaiken small talkin lomassa. Tai ehkä kyse oli vaan pelosta, että me leimataan itsemme ryhmän ulkopuolelle, jos aletaan tekemään rohkeita ehdotuksia, kun ihmiset ovat jo valmiiksi varpaillaan uusien sosiaalisten kontaktien takia. I forgot your name. Riku. But still, I don't know. That's true. Yeah. Joo, Riku. Riku Salla. Salla. Okay. What's my name? I don't really know. Yeah, like zaten konuşuyoruz ama böyle biliyor musun? Harun. Kun päädyimme aivan bileiden lopussa avautumaan yöpaikan puutteesta, oli positiivinen yllätys, kun Harun tuli kertomaan meidän olevan tervetulleita hänen perheensä luokse. How do I wear it? Car. It's a job. Okay, tässä on valittu. Okay. Mä olin aivan sanonut. Meidän äskeinen kuski oli niin mahtava tyyppi, että me pitää vähän aikaa sulatella tätä.
Yolda herkesi almak zorundayız. Her insana kötü gözüyle bakarsak iyi insanı bulmamız mümkün değil. İnsanları tanımak zorundayız. Herkesi aynı kefeye koymamak zorundayız. Orta Doğu'da oynanan oyunlar oradaki insanları çok farklı eylemlere itiyor. Çok. Ama insanları sevmek zorundayız. Başka dünya yok. Bir tane dünya var. Hepimiz bu dünyada yaşamak zorundayız. Anlatabiliyor muyum? Koskoca dünyada hepimiz kardeşçe yaşamak zorundayız. Do you trick? Oh. Yeah. Oh, thank you. Nice, thank you. Pistää kaljalehtiä. Totta kai. Selvinpäin liikenteessä on. On tää liikenne kyllä vähän semmoista, että en mäkään selvinpäin täällä autolla ainakin. Rekku. Rikku. Riku. Rekku. Çok güzel. Rekku. Joo, on käynyt vähän afterworkeita tää meidän kuski vissiin ennen kuin lähti ajelemaan kotiin päin. Poliisi väitti olevansa. Se haluaa nyt tarjota meille selvästi jotain viinasta. Ben de Finlandiya'ya geleceğim. Misafir olalım, dost olalım. Onko se ite juonut ton alkuosan tosta? Okei. Okei. Bis. Bir saniye bize okey. Ehkä vähän tarkkaillaan sitten tonne kuskiin, että se on meidän oikeesti aika lärvi. Edessäpäin vähän näkyy valoa tuolla, pieni kylä. Katsotaan minkälainen telttapaikka tänään löydetään. Hayırdır siz koydun ne yapacağımız ya bilmiyorum ki. Anlamıyorum sen abi ne diyorsun? Jättää ne tonne jonnekin, jos niin hyttelee. Joo. İngiliz? İngiliz, no İngiliz. No İngiliz. Biz çoban. Siz köye. Aha, siz köye. Köye gidiyorsunuz. Bilmiyorum kendileri bekliyor. Se on ollut paras seikapaikka, jos ottanut jäädä. Ehkä joo. Ei täällä ole niin tai puuttuuta missään. Ja tässä olisi joku. Ei vaan suostu varmaan jättää. Bizim bura son. Finish. Finish. Finlandia. Siz? Finish. No, Finish. Ah. Bizim bura bitti. Finish. Niin, tää on nyt se kylä. Okei. Buradan nereye gideceğim şimdi? Tamam. Siz nereye? That's okay here. It's okay. Yes. Ne yapayım adamı sallayayım mı bırakayım göndereyim mi? Tamam sevgilim. Mehmet abi gidin oradayım. Pampacının evinin önündeyim. Ya iki tanesi bir bayan bir erkek. Yok ya ne abi biz bağlanın içinde işte yolun ortasına geçti durdu. İkisi. Allah dedi de. Biz de durduk. İşte nereye gidiyorsunuz dedik. Yukarı. Anlamı yok da dilinden de anlamı yok, dişinden de anlamı yok. Şimdi biz ancak uyuyacak diyor. Yatacak. Kamp diyor. Aynen niin kuin se. Tamam ben okulun harmanıyı gösteriyorum tamam mı? Ya girsin ne olacak bir şey olacak hali yok ya. Tamam. Okey. Siz uyu. Biz yarın sabah 7'de geri gideceğiz. Çarşıya Aha. gideceğiz biz. Okey. Sizi kaldırırız. Uyandırırız. Tamam o zaman beraber yine arabaya biner gideriz. En kyllä tajunnut yhtään mitä. En minäkään. Johonkin me nyt mennään. Ah okei. Burada kal dur.
Okei. Okay. Täällä on joku kämppingmesta. Okei. Oğlum. Aha. Jep. Buraya vurabilirim. Onlar bir kaza olmuş da yaralanmaya oraya gidiyorlarmış. Ana. Meille osoitettiin telttailupaikka koulun näköisen rakennuksen pihalta, mutta ei ehditty edes telttaa pystyttämään, kun joukko tuimennäköisiä miehiä tuli ja ohjasi meidät viereiseen taloon. Ana. En mä ymmärrä. Might I ask the problem? Sitten tulee joku Turkin sana you did not. Etmiyoruz, anlamak soru. Siz. Pitäisiköhän ottaa soittaa se Harnille? Ha? Jos soittaisi Harnille, niin Harnille voisi kertoa mitä. Ehkä. Biz bir arkadaş İstanbul. Başka arkadaş. Haran İstanbul. Ha. Yeah. Okay. Selamünaleyküm. Harun Bey. Buyurun. Şimdi arkadaşım ben seni tanımıyorum da bizim buraya 2 tane turist geldi. Birisi ne isim? Rico. Salla. Ha, dedi ki ben şimdi Amasya Merzifon'un bir köy muhtarıyım. İsmim Mevlüt. Buyur abi, biliyorum abi. Dedim ki ya kardeşim siz kimsiniz, in misiniz, cin misiniz, canlı bomba mısınız, terörist müsünüz, ne ayaksınız lan siz dedi. Amasya'lı Merzifon ilçesi, ben Aksungur köyü muhtarı, ismim Mevlüt. Amasya değil, Amasya. Amasya, tamam. Ha. Tamam. Ben... Oraya kadar gitmişler mi? Ya bunlar kim, ne ayak, ben şimdi dedim. Harun puhui pitkän pätkän pormestarin kanssa, kertoi meidän matkaprojektista ja kuinka päädyttiin Harunin perheen vieraiksi. Tilanne tuntui rahoittamaan huomattavasti, kun saatiin turkkilainen vakuutus meidän oleskelulle. Okay. He wants to be sure, and I informed him all things, so it's okay. You can stay there, and I can tell him that you are leaving tomorrow, and whenever anything happens, just let me know, okay? Okay, thank you very much. You're welcome. All is fine, right? All is fine. Oh, yeah, all's good, all's good. Turkey is a great place to hitchhiking. Siz de burada yatın. Orada yorganları alırsınız. Evet. Onu toplasın oraya koysun. Tamam mı? Okey. Tamam. Işıkları kapatın. Işıkları kapatın, tamam mı? Kapatın. Yatarken kapatın ışıkları. Öyle yanıp kalmasın. Anladın mı? Tamam. İnşallah anlıyorsunuz. Tuskin mielestä vissiin meidän sukat vähän haisee, kun otettiin kengät pois, niin se avasi saman tien ikkunat. Joo. Itse käski jättää kengät tänne ulkopuolelle. Sitä saa katsoa. Mä vedin tässä nyt kaikki kamat ulos ihan varmuuden vuoksi, vaikka mä en reppu aukaisi tässä välillä oikeastaan ollenkaan. Mutta tulipa nyt tämäkin tehtyä ja todettu, ettei sitä repussa ole. Toivottavasti se on siellä, koska siellä sitä tuli viimeksi täytettyä ja jos se sinne jätkeen autoon tippui, niin se on mennyttä sitten. Tänään oli se päivä, kun kadotin puhelimen.
Tuskin on taas lähdetty takas etsimään, ellei puhelimessa olisi kaikki valmiiksi kääntetyt haastattelukysymykset ja matkalla tapaamien henkilöiden yhteystiedot. Ainut missä se voi olla on jonkun tyypin taskussa, joka sen on ottanut sit pöydältä, kun oltiin sen autokorjaaman pihalla teillä. Siinä kävi kaiken näköisiä tyyppejä istumassa. Ja... Liftarinasta kokee kehittymänsä tunnistamaan etäältä kaiken epäilyttävän toiminnan, mutta ehkä me ollaan tultu jo kaiken avun ja ystävällisyyden takia sokeaksi sille mahdollisuudelle, että kohdataan joku oikeasti pahantahtoinen henkilö. Mutta sitten mieleen tuli idea. Mitä jos katsottaisiin vielä kamerasta, jos näkisimme sieltä, missä vaiheessa puhelin katosi matkasta? Mitään selvää merkkiä puhelimen sijainnista ei löytynyt. Videolla, jossa nousimme päivän ensimmäiseen kyytiin, oli kuitenkin tallentunut etsintömme kannalta eräs merkittävä johtolanka. Päätimme koittaa vielä viimeistä oljenkortta ja käydä läheisellä poliisiasemalla kysymässä, jos he pystyisivät jäljittämään auton omistajan. Poliisiasemalla teille. Nyt tultiin tähän poliisiasemalle ja... Okei. Tilanteen selittäminen osoittautui haastavaksi ilman yhteistä kieltä, mutta eipä mennyt pitkään, kun oltiin taas tien päällä. Kuski oli nimittäin löytänyt puhelimen auton takapenkiltä ja vienyt sen 150 kilometrin päähän poliisiasemalle Niksarin kaupunkiin. Taas yksi mutka lisää meidän suunnitelmiin. Päivä muuttuu vaan oudommaksi ja oudommaksi. Nyt tultiin Niksarin poliisiasemalle ja me pitää odottaa 1,5 tuntia sitä puhelinta ja poliisit lähti sitten viemään meidät turistiajelulle. Ne käyttää meitä tuolla kaupungin linnassa ja tässä sitten ollaan poliisiauton takapenkillä. My friend, this is Nixon Castle. Ah. You travel Castle? Yes. My friend, 7 o'clock come here, police station, okay? Okay. Voisi elämä huonomminkin olla. Vaikka kuinka olisi valmis tarkkailemaan maailmaa avoimin silmin, niin kyllä sitä heikolla hetkellä välttämättäkin ottaa tukea omista ennakkoluuloistaan. Tosin usein kyse on ihan terveestä varautuneisuudesta, jolla lähestyä yllättävää tilannetta. Eräänlainen tapa varmistaa, että kumpikin osapuoli kuuluu siihen samaan porukkaan, jossa puhalletaan yhteen hiileen ja ollaan toisille avuksi. Ei tässä voi mitään muuta sanoa, että elämä potkii hyvin paikkoihin. Hienoa toimintaa. Turkin poliisi 5/5. Otan täältä nyt TripAdvisorista. Hyvät tähdet sinne. Joo, hyvää huomenta. Täällä on ehtinyt kerääntyä vaikka vesi tänne meidän teltan alle, kun me ollaan pienessä kuopassa. Mä en tiedä, miten mä näistä turista pääsen. Mun passi on ihan läpimärkä. Mä yritän vähän katsoa, että mulla ei ole nämä leimat ja viisumit ja muut levinnyt sillä tavalla, että olisi ihan käyttökelvottomia. Kyllähän meidän olisi pitänyt tähän osata varautua, kun juuri eilisiltana seistiin kaatosateessa Georgian ja Turkin rajalla. On niin helppo heittäytyä huolettomaksi, kun matka etenee ja asiat loksahtelee kuin itsestään paikoilleen. Ehkä tämä oli lopulta kuitenkin aika pieni hinta siitä muistutuksesta, että just juhlii liian pitkään menneillä voitoilla,
unohtaa väistää niitä kompostuskiviä, jotka ovat vielä edessä. Nämäkin on ihan märät. Niin onkin. Siis ihana. Side of San Negrello, Zupigi, and then go straight to the mountains. No market, no Shelly. House. What house? This Otka. He doing. He Katsotaan tästä näköä. Toivottavasti ei. Me ollaan Mestiassa. Tää on tämmönen pieni kaupunki täällä ihan Pohjois-Georgiassa. Tultiin kattoo noita vuoria. Lähdettiin tänään siis tuolta Batumista ja tänne oli määrä tulla ja tänne tultiin. Vähän myöhässä taas. Oli aika pimeetä jo kun päästiin ja vähän viileää käytiin tosta läheisestä hotellista kyselemässä, missä voisi telttailla ja ei ne oikein tiennyt. Käveltiin sitten vähän eteenpäin tuota tietä ja sieltä sitten löydettiin tämmösiä rekkamiehiä, jotka just veti siihen parkkiin ja käytiin niiltä sitten kysymässä, että tietäisikö ne mihin me voitaisiin laittaa teltta pystyyn ja nehän innostui kauheasti sitten, niillä on tässä tämmönen rekkamiesten majatalo. Ne ensin tuosta pihalta yritti etsiä meille telttapaikkaa, me siinä vähän mittailtiin, mutta oli niin kalteva, että ei oikein sinne mihinkään saanut telttaa sitten laitettua pystyyn ja ei mitään, ne toi meidät sitten tänne sisälle ja tässä vähän lakastiin lasinsiruja pois lattialta ja kannettiin tuolta pihalta retkisänkyjä tähän pirttiin. Mä en tiedä mikä tää on, tämmönen aula, olohuone. Mutta tässä nukutaan nyt sitten tänä yönä. Ja... Georgian yes, Finlandia yes, Espanja yes, ne continent. Problema no. Normal person. No, normal person. Georgianda yes, Finlandiada yes, Hollandiada yes, Germaniada yes. No problem. Person yes, good person. No problem. Salute. Salute. Romania no rock. No rock. No rock. English? Cheers. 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 Yeah. Cheers. Päästiin postiauton kyytiin. Georgian Post. Meikäläinen hikoilee täällä huivinsa sisällä ihan huolella. Vähän raskasta, mutta koetaan päästä pois nyt. Me ollaan tässä rajanylityskaupungissa Astarassa. Yritetään saada täältä kyytiin kohti Tabrisia. Sinne on vielä useita satoja kilometrejä ja kello on 12.30. Bus station. Family? No. Taxi no, bus no. Car. Auto stop. Man unser Bus stop. Man. Me ihmetellään täällä, että miksi me jäätiin tähän, koska bussiasema on tuolla jossain muualla ja jotain taksista. No taxi. Ja... Durste. No. No money. No money. Yellow taxi. Not money. No money, no. No money, dollar. Näytä sitä karttaa. Dollar. No. No money. Nyt saatana. Taxi no, money, taxi. Well, money. Tourist ball, not money. Tourist not money. Yes.
Tourist not money. Tässä on nyt 5 autoa pysähtyneen. Yrittää näitä rekkoja. Jos ne tulee jostain muualta, ne saattaa... Welcome to Ardabil, welcome to Iran. Thank you. Not money, not taxi. Okay. But the word is new. We don't have a Persian synonym for it. Okay. Hitchhiking. No, I think we don't have it. So it was just something you do? Yeah. You stop a car? Yeah. Yeah. And we say mustaqim. It means if you're going straight, can you like pick me up? It's an expression, just mustaqim. Mustaqim. Saatiin saakeli joku pysähtyä. En mä tiedä, miten sitten pääsee sisälle. Hei! Tabriz. Okej. Och så vart man کیفتو در بیار خود راحت بشین. مالش. اینا رو در بیار راحت بشین. اوکی. خانمتم. Nyt että eikä me niitä taksilla. مواظب مسائل باش. یواش. بذار دستی رو یه خورده بزن بالا. آها خوب اوکی. Hyvä leipä oli. Joo, mä otin kyllä liian pienen palan. Tuossa isäntä näytti äsken mallia, mutta olisi pitänyt ottaa toi koko lähtö. Hei, on tässä joku huopa? Ai että. Se voi ottaa teiltä alle. Se on varmaan tonne oikealle. Lähdetään hirveän pitkälle jostain. On vähän vaaraa tuolla, että mä pitäisi olla tuolla toisella puolella. Oikeesti tää laskee minuuteissa tää aurinko. روس Finland. فلان فلانی سزا رفت بگی بده من صحبت کنم یا مچی الو سلام یا من علایم دو تا بنده خدا فلانی هن همینجور بیام میان باغ راه رو گم کردن عبدالله دینی ها عبدالله رو برس بیا What? Yeah. Camping. Where are you from? Finland. Irland? Finland. Finland. Exit please. Mitä helvettiä? En tiedä. Where are you from? Finland. Are you We're going to Tehran tomorrow. Yeah. Tonight? Tomorrow. Tonight, You're looking place to camp. Yes. This city is not camp. Can you say your boss? Huh? Boss? Say your visa. Ah, visa. Yeah, sure. Yes. Pasport Cumhuriyeti
اسمم ایران دیگه. آره درست. البته ویزاشون اینجوری ویزای پاسپورت. Tää on sellaiset taksitoimisto. Mr. Alize, Senator of Zero. Aha, okei. Mr. Ali want you to your home. Okay. That's great news. Saa mitä tapahtuu. Nyt me ollaan mennessä Alin kanssa syömään ja sit sen kotiin nukkuu ja sit huomenna sen kyydis tehdään. En mä tiedä. Nice to meet you too. Hei, kattele. Goodbye. Welcome to country. Thank you. Tossa just mietin, että en olisi vartti sitten ehkä arvannut, missä nyt oon. No minä kun just kaupasta hain maitoa ja muroja ja ajattelin, että tänään on luksusruokaa. Oltiin ehditty jo hehkuttamaan, kuinka ystävällistä ja hyvän tahtoista väkeä iranilaiset ovat. Mutta sitten tapahtui jotain, johon ei oltu osattu varautua. Okay. Thank you. Allah kuzum benim. Bir Tehran. Aha. Se varmaan taas miten me sanotaan. Mennäänkö? Mennäänhän. Benim balon. Benim beş. Dolar. Dolar. En tajua. Jos tosta jää hyvä fiilis jommalle kummalle, niin kummalle se jää, ei kummallekaan mun mielestä. Jää ihan paska fiilis kyllä. On kyllä varsin tylyä vaatia jälkikäteen maksua vierailta, jota kutsuu kotiinsa. Mutta eihän tässä rahasta ollut kyse. Olisi eri asia, jos me oltaisiin saavuttu paikalle huijarin aikein. Mutta kun joku varta vasten pyrkii hyväksikäyttämään sitä osaa meissä, joka on riskistä tietoisena rohkeasti valmis luottamaan tuntemattomaan henkilöön, on väistämätöntä, että se tuntuu pahalta. Vai oliko tämä kaikki meidän syytä? Aiheutettiinko katkeruutta, kun annettiin aluksi ehkä kuva enemmän avuntarpeessa olevilta, kuin mitä todellisuudessa oltiin? Luottamuksen veitsenterällä meidän pitää matkajana tehdä myös oma osamme ja osata olla hyväksikäyttämättä ihmisten avuliaisuutta. Joskus tuntuu vaan tosi pahalta sanoa ei, kun meidän vierailu tuntuu olevan monelle niin iso juttu. My family would be happy. Oh, that sounds really nice. I don't have any tomorrow. Myöhemmin tosin opittiin, että avun antamiseen ja vastaanottamiseen liittyy paljon kulttuurisia eroja. Joskus iranilaiset ovat nimittäin vuolaan anteliaita, vaikka eivät oikeasti sitä tarkoita. Tämä tarov on tarjous, johon tarjoaja toivoo saavansa korvauksen tai kielteisen vastauksen. It's alright, it's mine. It's on the house. Vastaanottajan rooli on kyseenalaistaa tarjoajan hyvä elämä. Yeah. 100%. Yeah, 100%. Ei ihme, että hyvin elkein kohtaavat osapuolet voivat joskus päätyä katkeruuteen, kun tilanteita tulkitaan monen eri kulttuurin silmin. Suurin vahinko olisi varmaan lopulta kuitenkin se, että jättäisi sisäistämättä ikävän tilanteen tarjoaman opetuksen. Varsinkin kun kaikista varoituksista huolimatta, Iran on osoittautunut yhdeksi ystävällisimmistä ja lämminhenkisimmistä paikoista, missä ollaan koskaan käyty. We are students from Shahrikot University. Oh, We are coming from a class. Oh. And I suddenly saw you in the street. And I thought that you want to go small. Good thinking. Shiraz to Zahedan is 12 hours. And we want to go by car. But we don't go like in one day from here. Like. But we will stop then.
Nyt olisi paha $80. Tää on kylpyhuoneeseen. Siihen vessan pöydän eteen. Persialainen silkkima. But I'm really worried about him. And I think that everybody in Iran that you ask him about going to Pakistan, he advises you that don't go. Change your mind. Oltiin toistaiseksi saatu vain kovin varautuneita reaktioita meidän suunnitelmaan ylittää Iranin itäraja Pakistaniin. Kaupunkikierroksella päästiin viimein keskusteluun asiasta, mutta vastaus oli jopa hälyttävämpi kuin mihin osattiin varautua. They catch you and kidnap you just for money. They never let you go. Your government can't have access to them, you know. This is the border of the crime. I think that God don't like that you do such dangerous things. And I know a verse in Quran that says that وَلَا تُهْلِكُوا بِأَيْدِيكُمْ إِلَى التَّهْلُكَةِ. It means that you must not kill yourself. You must not go to places that it leads to your killing. It leads to your destroying. It's a very bad thing in our religion. Meillä oli ollut tähän asti selkeä suunnitelma siitä, mitä tehdään, mutta ensi kertaa alettiin vakavasti pohtimaan, että onkohan tämä sittenkään hyvä idea. Voidaanko me mitenkään varmistaa, että meitä ei odota sama kylmä kohtalo kuin niitä pariskuntia, jotka ovat tällä reitillä joutuneet kidnappauksen uhreiksi? Mitä meitä odottaa rajan takana? Silleen kun on lukenut siitä niitä juttuja, mitä lääkkärit on kertonut, on liftannut siitä tai mennyt bussilla tai ajellut moottoripyörällä. Ja nyt sit kun on jutellut näiden paikallisten kanssa jo aikaisemmin ja nyt tästä Sahedanissa varsinkin, niin tuntuu, että nämä kaikki tarinat on täysin ristiriidassa keskenään. Ja mikä on totuus? Balochistan luokitellaan virallisessa matkustustiedotteessa alueeksi, jonne kehotetaan välttämään kaikkia matkustamista. Koska raja-alueen tilanne vaihtelee nopeasti, on oletettavissa, että paikallisilla ihmisillä on parhain tämänhetkinen ymmärrys. Meidän tietoon ei viimeisten päivien aikana tullut kuitenkaan mitään selkeää matkustamisen estävää tekijää, joten päätettiin jännityksestä huolimatta pakata reput ja liftata rajalle. Tuossa joku mies sanoi, että huomenna vasta jatkuu matka. Jossain tämmöisessä pienessä toimistossa. Meneillään olevien konfliktien takia meitä ei päästä matkustamaan yksin Balochistanissa. Ainoa tapa jatkaa tästä eteenpäin on kulkea rajapoliisien kyydissä. Meidän 2 päivän pituinen kyyditys starttaa aamulla heti auringon noustessa, jotta ehdimme välipysähdyspaikalle sekä määränpäähämme Quettaan hyvin ennen pimeän tuloa. Turvallinen fiilis, kun autossa on luodereikä just tässä pelkään paikan pään kohdalla. Erikoinen tunne, kun reissun alusta asti ollaan pohdittu,
että minkälaista on sitten matkustaa Balochistanin läpi. Ja nyt me ollaan viimein täällä. Silmissä vain hiljaista aavikkoa ja vuoria, mutta eihän me tosin tiedetä kuinka lähellä vaara on. Mistä me tiedetään, jos joku meitä vuorien päältä tarkkailee. Kun joka 10 kilometrin välein pysäillään varmistamaan, että jokaisen kylän poliisilla on vähintään 3 yhteiskuvaa meidän kanssa, alkaa väkisinkin kyseenalaistamaan koko saattuehomman funktioita. Netin tarinoiden antama kuva vaarojen täyteistä seikkailun näytelmästä halki matkajille tuntemattomien aavikkomaisemien rapistui sitä enemmän, mitä pidemmälle meidän matka eteni. You can create any illusion. You know, let's say we take a few good photos of them with the guns and stuff, and you can make it seem like it's the most dangerous thing in the world. And the guys, the levies, man, they're a joke. Yeah, they were just joking, taking selfies and stuff like smoking weed. If there was somebody that actually wrote the truth about this, even man, there would be travelers that would actually pass. Poliisien välinpitämättömyys ja hiekkapölyn täyttämä kuuma ilma on melko sietämätön yhdistelmä, mutta petyttiinkö mekin lopulta vain omiin ennakko-odotuksiimme? Meillä on seuraa motoristeja Euroopasta. Malta, Italia ja Ruotsi. You do photography too? My job used to be photography. Okay. Used to be. Used to be, yeah. What's your... Yeah, To now come to I'm this still trip. obviously photographing, but it's for a blog. Okay, that's good. I'm actually curious if it's for the tourist protection or it's all about media. Because it's not But easy. I think it's also for tourist protection, because But for Pakistan not to get a bad name, though. yeah, it's not for us, but it's really bad for them if something happens to I us. think- So that's what they try to protect, not to lose the few tourists who still cross the border. They want to keep us safe, What to I get a think. better name. On jokseenkin vastenmielistä, että matkaajat lähtee tällaisiin paikkoihin maalaamaan vaarojen täyteisiä mielikuvia. Meidän ympärillä tavallista elämänsä elävät ihmiset eivät voi vaikuttaa siihen, minkälaisia tarinoita me heistä kerrotaan. Sen takia meidän on harvoina matkaajina kyllä vastuu kertoa asiat niin kuin meille koetaan, eikä kiillottaa omaa travel-imagoa toisten kustannuksella. Ei voi tosin väittää, ettei oltaisi itse koettu kiusasta käyttää tilannetta hyväksi. Onneksi me ollaan kuitenkin kohta Kuettassa. Päästään jatkaa matkaa ihan omaan tahtoon. Tai niin mä ainakin luulen. Not going to outside with lift. Okay, then how are we going outside? Outside is I don't even have any money left for the bus because you took all our money. yesterday you take your NOC. Talking to police person. Yes. What you? I said, because it says that we are on our motorbikes, I said that we are not on motorbikes, and he said that it doesn't Yesterday matter. I tell you. Tomorrow you got a train. Tomorrow? Are you serious? Yes. Why didn't you say yesterday that we I are not tell allowed you, to I tell continue? you last day, I tell you, you are going to next journey by which thing? You says, I'm all of you by which? I said, yes. are you No, seriously we saying are- that I said that We I did. have a motorbike? Yeah, no, you not send me. I have. Don't be ridiculous. Why would I say I have a motorbike if I You don't? not tell me you have a motorbike. Yes, You I didn't tell you I tell have a me. Because we are not allowed to use this paper because it doesn't You say two, we're going to you suffer. you 7 are allowed to go. You why two would are you not say? allowed.
Take care, man. I'll talk to you. Safe travels. Now you go home. I'm really sorry. It's not my mistake, my dear. Nyt ollaan vihdoin bussissa kohti Multania. Ollaan aika poikki, niin henkisesti kuin fyysisestikin. Ehkä enemmän henkisesti. Tästä alkaa se todellinen Pakistanin kokemus vasta. Nationals arrived to Pakistan and requested for grant NOC. Person who had signed this paper now, he is saying like you can move via Quetta, Mastung, Karachi, Sibbi, Nasirabad and Jafarabad. These are the states which are on another hand of Balochistan. And right now you and Kila Saifullah, Loralai, trust me, they are safe. You can. Yeah, of course. We've been doing this through Pakistan. Go ahead. And so you know what? Like when you're gonna leave this province, another province, there will be a mess. Because no, then we are free. Then we can travel freely. Yeah, because it's only for Balochistan. Yeah, but okay, I can't help you guys. Somehow I can help you. This is it. Like you should move with these guys. I'll prefer this. Because this is just getting more and more confusing. We just want to get out of here and it's apparently impossible. Sinne meni 3 tonnin lippu. Päästiin ehkä 100 kilsaa. You will have to leave this station tomorrow morning and go back to Quetta city. En mä takaisin enää lähde. Ei kiinnosta yhtään. Tää on ihan naurettavaa tää touhu. Niinku oikeesti ihan naurettavaa. Tekis mieli lähteä nyt vaan suoraan Intiaan. Mutta ei meidän ongelmat vielä loppuneet. Vaikka Quettaan palattuamme, saatiinkin poliisit nokkelasti suostautua laittamaan meidät vanhalla matkustusluvalla jo illalla lähtevään bussiin. Me lähdettiin 3 tuntia sitten vihdoin bussilla eteenpäin ja sitten me seisottiin tuolla tarkastuspisteellä aikamme ja nyt me huomattiin, että me ollaan takas täällä kesän bussin asemalla. Me ei päästä ikinä pois sieltä. En tajua, miksi me tultiin takas. Miksi kaikki nämä tyypit, jotka meidän kanssa matkustaa, tuli myös tänne. It is our country. Pakistan is very beautiful country. Yes. Most welcome. We want to see the Pakistan, but we are stuck here. Police station area is here. Okay. And here is the other police. And where are we going? What? Where are we going now? No, you are going in the other squad of police. And where they take us? Where do we sleep? Where do we sleep? You sleep on the police station. Okay. Oh, okay. You will talk to him that you are sleeping in the police station. Okay. Myöhemmin saatiin kuulla, että tarkastuspisteen poliisit eivät päästäneet meitä jatkamaan matkaa, koska turistien on vaarallista matkustaa yöllä. Koko bussilasti oli ajettu takaisin Quettaan meidän takia. Mitä pysty tekemään mitään. Kun ihmiset tuolla vaeltelee, ne liftaa ja ne vaeltaa ja telttailee tuolla vuoristossa. Niin. Mitä helvetin ne pääsee sinne telttailemaan? Me ei päästä edes tuohon niinku tien toiselle puolelle ostamaan vettä. Mä veikkaan, että siinä on vaan se, että pitää niitä poliiseja pakoilla viimeisen tippaan asti. Niinpä. Mut kun ensin niistä pitäisi jotenkin päästä eroon. Sen ensimmäisen kerran. Juuri kun oltiin menettämässä toivomme liftauksen suhteen, saatiinkin apua erikoiselta taholta. Tieto 2 liftarin saapumisesta Sakkarin kaupunkiin levisi nopeasti ja eipä mennyt pitkään, kun paikallinen uutistoimisto oli meidän hotellihuoneessa. Niinpä. Otettiinkin vastaan toimittajien tarjous lähteä kiertämään huomenna yhdessä Sakkarin kaupunkiin. Pieni julkisuus voisikin olla juuri se oikea apu meidän liftausmatkan edistämisessä.
oltiin ympäri kaupunkia suhteessamme aika huomiota herättävä ilmestys, ja pian meidän haastattelut alkoivatkin lähteä kädestä, kun jokainen kaupungin uutistoimisto oli halukas tekemään meistä juttua. No nyt ei pitäisi ainakaan olla ongelmia liftauksen kanssa. Sen verran hyvin vedettiin haastattelut purkkiin. आपको बताएं कि फिनलैंड का जोड़ा लिफ्ट लेते लेते पाकिस्तान पहुंच गया। सक्खर से देखेंगे हम सैरिश खोकर की रिपोर्ट। Pakistan is beautiful country. शौक और मोहब्बत का कोई मोल नहीं। इस बात की जिंदा मिसाल फिनलैंड से ताल्लुक रखने वाला जुड़ा रिको रिचर्ड और साला लोही का है, जो हिच हाइकिंग यानी लिफ्ट लेते लेते 13 मुल्कों के सफर के बाद पाकिस्तान पहुंचे हैं। सक्खर प्रेस क्लब पहुंचकर फिनलैंड के इस जोड़े का कहना था कि बिना गाड़ी और पैसों के निकले हैं। अब तक जो भी सफर तय किया वो लिफ्ट लेकर किया है। अपने पैगाम में उन्होंने कहा कि पाकिस्तान अमन पसंद मुल्क है। यहाँ आकर सबसे ज्यादा खुशी महसूस हुई। Mutta eipä julkisuus lopulta paljon liftausta auttanut. Päinvastoin, matkalla Lahoreen saatiin viesti aika odottamattomalta taholta. Hei Riku ja Salla, toivottavasti matkanne etenee turvallisesti. Otan yhteyttä keskustellakseni kanssanne reittisuunnitelmastanne, sillä matkanne saama paikallinen julkisuus nostaa teihin kohdistuvaa riskiä Pakistanissa. Nyt olisi tärkeää minimoida riskit ja siirtyä pikimmiten Intian puolelle. Ystävällisin terveisin konsuliasioiden yksikkö, ulkoministeriö. Meidän julkisuus oli muuttunut yhtäkkiä kansainväliseksi. You belong to a good country who has good image in the world. The image of Pakistan has never been positive in the whole world. This is why police make sure that they have something to talk if you go missing. In case anything happens with you, they will lose their job immediately. Saavuttiin Lahoreen saatuamme eurooppalaisilta motoristeilta vihje suurkaupungin turvan tarjoamasta vapaudesta. No, not a problem. You are free now. Mutta mitä me tehdään vapaudella tällaisessa tilanteessa? Mitä jos joku pahantahtoinen joukko on tosiaan lähtenyt liikkeelle kuullessaan meistä? Meitä ei tule kukaan löytämään, jos joku päättää meidät tienposkesta kaapata mukaansa. Toisaalta nyt olisi viimeinen mahdollisuus todistaa kaikki se, mitä me tällä matkaprojektilla ollaan haluttu ihmisille kertoa. Poliisiasemalta toiselle palloilu vei jo puolet meidän kuukauden viisumista. Mutta jos nyt kaikki menisi nappiin, se saattaisi juuri ja juuri riittää siihen, että ehdittäisiin liftaamaan pohjoisen vuoristoon ja takaisin. Something happens with you, every media will be shouting, oh, Pakistan is a terrorist country. Oh. Nyt ei ole aikaa odotella. Countryside where people are not educated. They just saw you like it's a gold mine, something, you know. Probably they have some weapons on you. So what are you gonna do? You're from Finland? Finland. For 1 week. Yes. Okay, bye-bye. Take care. You have a beautiful truck. आगे जाएगा गाड़ी आप इधर लोड करेगा, हमारा दूसरा गाड़ी ठीक है Bus. Rent a car? No, lift. Lift? इतना नहीं हटा दो आगे Taxi? The stand, bus stand.
Mä en tiedä, onko se enemmän meidän turvallisuudesta poissa vai sitä, että me ei päästä sinne asti liftaamaan. Jos se edellinen on se keissi, niin sitten, tai se aiemmin keissi, niin sitten tässä ei sun mitään tyydyllistä. Niin, sitten päästä vähän turvaan. Meni 5 tuntia hukkaan tästä päivästä. Niin meni joo. Meillä on 3 tuntia aikaa ennen kuin aurinko laskee ja meillä on 500 kuoristykiä äänessä. Chilas. Chilas? We're going to our car. Okay. Chilas है, Chilas की गाड़ी है. Very fast. Loputtomien mutkien taakse kätkäytyvän määränpään tuntui siirtyvän jatkuvasti kauemmaksi lähestyessämme kohti edessä kohoavia kukkuloita ja rekan vauhdin tippuessa kävelynopeutta. Poliisilta pakeneminen alkoi vaikuttaa yhä huonommalta idealta auringon laskiessa horisontin taa ja hermostuneiden kuljettajien käyttäytymisen muuttuessa yhä epäilyttävämmäksi. Kuskien taka-ajatukset kävivät meille lopulta selväksi, kun astuimme seuraavan kerran ulos jalottelemaan. Rekka ei enää jatka. Muihin liikennevälineisiin. Ei helvetti, se pölli korvi. The ATM stole my card. Stole my card. You want card or? Yes. Me oltiin koko päivänä hädin tuskin edetty 100 kilometriä. Suurin ongelma on kuitenkin se, että meidän viisumiaika on alkanut tikittää viimeisiä päiviä. Vaikka me päästäisiin lopulta liftaamaan, niin me ei millään ehdittäisi tällä vauhdilla käydä pohjoisessa, ennen kuin meidän viisumit menevät umpeen. Matkustajan tauti iskenyt. Olen laittamassa bussi, että saamme meidän retkemme tehtyä. Bus 4 o'clock. 4 o'clock. In the morning. Yes. Afternoon. Okay. 4 a.m. 4 p.m. Morning. So it's 4 a.m. No, 4 a.m. 5 hours. 6:30. 6:30. 6:30. So no 4 a.m. 6:30 in the morning. It's 7 hours. Yeah. You will going to Germany people. He going to Gilgit tomorrow. Gilgit, yes. By car. By car. Jeep? German people. Yes, German people. German people? German people. 2 people. One male, one female. Ah, okay. From Germany. Here? In hotel? Hotel. Ah, okay. And we One go jeep, with one- them. Ah, One okay. jeep, one motorcycle. Sorry. One jeep, one motorcycle. Aha, okei. Germany. No sehän toimii, jos se toimii. Mä en nyt ihan varma. Olihan se vaikea uskoa, että törmäisimme Pohjois-Pakistanin pikkukylässä muihin turisteihin. Ja vieläpä pariskuntaan, jolla oli kuin tilausta paikat 2 liftarille.
Autolla ja moottoripyörällä Euroopasta kohti Intiaa matkaavat tsekkiläispariskunta Sarka ja Pavel olivat myös suunnanneet kohti pohjoista, ja kun kävi ilmi, että meillä oli sama määränpää ja matkasuunnitelma, pariskunta kutsui meidät lyöttäytymään heidän mukaansa loppumatkaksi. We actually thought like we were on some kind of shit list here, but apparently it looks like everyone is. Yeah, everyone. You create an audience as well. Yes. For the fish. On selvää, että meistä kukin pystyy omaksumaan vain rajallisen määrän tietoa ympäristöstä. Se, mikä jää kartan ulkopuolelle, on vain meidän omien mielikuvien varassa. Totuus on usein paljon tavallisempi kuin tarinat, mutta kuinka paljon me halutaan ottaa asiasta selvää, on jokaisesta itsestään kiinni. Harva meistä voi lähteä liftaamaan Intiaan, mutta jokainen voi löytää päivistään sen sopivasti rohkeutta vaativan tilanteen, jossa ojentaa luottavainen käsi tuntemattomalle. Näin tekemällä me kutsutaan henkilön parhaita puolia astumaan esiin ja otetaan askel tiellä kohti avoimempaa maailmaa. I'm really sentimental, you know, because I come back, I mean, hitchhiking is a big part of my life. Because I love people generally, maybe, and this is the possibility to meet all these people, you know, like, you can meet them on the street in your own town, you know, you don't need to maybe travel very far. It's about the attitude, not the destination, you know, but it's about also much more. Because at the end, you know, you don't really remember those places, like, I mean, that you've been to. They might be like nice, they might be like beautiful architecture, whatever, but this you can all find in internet, or you can, you know, watch a movie, documentary, whatever, photos. Like, there are much more nice pictures than you would probably take, you know, on a trip. But the thing is that every experience is unique because you meet those people and you interact with them and you have this experience, like unique experience, and you learn something from them and maybe they learn something from you, and yeah, that's I think the most exciting thing about traveling or hitchhiking in general. Yeah, so go for it. Yeah. Let's do it.